Moikka. Kerro maailman paras iskureppu. Moi. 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 No, onko tuottanut tulosta? En mä tiedä. Kai se jollain tavalla, kun seurustelen kumminkin, niin... Okei, no miten sä oot iskenyt tämän sun seurustelukumppanin? Sanomalla moi. Eli se toimii? Nähtävästi. Siitä vaan moikkailemaan kaikkia. Moi! Mikä on sun paras iskurepliikki? Käykö sä usein täällä? Toimiiks toi? Ei. Niin mä vaan aattelinkin. Jos sä näkisit jonkun näistä, niin mitä sä sanoisit jollekin näistä? Moi. Onpas sulla. Noille mä sanoisin, että vaaliat hiukset, ja noille tolle mä sanoisin, että onpas sulla ruskeat hiukset. Ja toi tepsii sun mielestä? Joo, joo. Okei. Ei siinä mitään. Kiitos. No niin, moikka. Mikä on sun iskurepliikkis? Moi. Ei mulla ole mitään iskurepliikkiä kyllä. Okei, no jos joku näistä tulisi sua vastaan, niin mitä sanoisit ja kelle? Pitäis mun päättää, että kelle mä sanoisin? Joo. No, kyllä mä varmaan niinku tälle sanoisin, että hei hetkinen. Hei hetkinen. Miten menee? En mä tiedä. Musta tuntuu, että toi ei ihan pure. Onko jotain muuta? No, kato tota likkaa. Ei varmaan pure. Moikka! Moi. Mikä on sun paras iskurepliikkis? Tää tulee vähän äkkiä. En mä iske. Mutta mitä nois vaikka... Saanko mä tarjota sulle drinkin vai otatko rahana? Okei, onko toi toiminut? En mä koittanut, mutta ehkä ensi kerralla vois yrittää. Kerro sun paras iskurepliikkis. Tyttö, sä näytät ihan paskalta. Moikka. No moi. Mikä on sun paras iskurepla? Oho, nyt kysyt aika paha. Yksi hyvä olisi semmonen, että käyks mä usein täällä. Onks toi toiminut? Ei. Niin mä vähän ajattelinkin. Jos sä näkisit jonkun näistä, niin mitä sä sanoisit ja kelle? Jaha, mitähän näistä uskaltais sanoa? Kyllä kai kavereille ainakin kehuus, että tulipahan nähtyä melkoisia kissoja. Moikka. Moi. Mikä on sun paras iskurepla? Iskurepla? Jaa. Nyt tuli vaikea kysymys. Pannaanko mennä vai mennäänkö panee? Okei, okay, onko toi toiminut? En ole vielä yrittänyt. Eli, mikä näistä miellyttää sun silmää eniten? Vaikea valinta. On kaikki niin nättejä. Mutta jos mun pitäisi ottaa, se on toi, koska se on tumma. Okei. Okay. Siinä on tosi vahva kasvonluusto ja näistä niinku eniten. Ehdottomasti toi. Selvä. Okei, jos sä näkisit ton, niin mitä sä sanoisit sille? mä sanoisin sillä, että mitä kuuluu. Mitä kuuluu? Onko se sun iskurepla? Joo, no mulle, mä en oikein perusta semmosista iskurepluista. Mä en tiedä miksi, mutta mä oon aika huono sellaisissa. Okei. Iskurepluissa, että... Mä puhuisin sille vaan ihan, eli ihan luontevasti, jotain luontevasti. Joo. Kysyisin jotain, mitä kuuluu tai että mistä oot kotosi ja mistä oot perinyt noin kauniin ulkomuodon tai jotain tämmöstä. Mikä on sun paras iskurepla? Onkohan se Sepp? Sepp? Mä ukkasin mun numeron, saanko mä sun? Onks toi toiminut? Moikka! Moi! Miten sä viettelet naisen? No, mun pitää näyttää. Mä en pysty oikein selittämään sitä tässä. Joo, ilman muuta. Okei. Kelpaako hyvä seura? Ei. No sit mä voin varmaan jäädä. Loistavaa. Onks tää tepsinyt? Joo, kyllä tää tosi hyvin aina. Välillä ainakin. No niin, muhun ainakin olis tepsinyt. Kerro sun paras iskurepla. Märjästä. Märjästä? Märjästä. Okei, toimiiko toi? Toimii. Kerro maailman paras iskurepla. Maailman paras iskurepla. Ihan tähän väliin, että tempasi jonkun oikein jäätä.
Voiko antaa numeros, kun mä hukkasin omani? Okei, okay, onko on tepsi nyt? Ei oo kyllä vielä. Aina vaan parempi. Sattuko sua, kun sä putosit taivaasta? Oo, olipa nättiä. Moikka! Kerro maailman paras iskurepliikki. Ei semmoista ole olemassa.